Moikka moi! Tervetuloa meidän uudelle videolle. Ei Ivolle, vaan Ilo ja Joa videolle. Niin ja tänään mä oon Ivolla yökylässä. Sano Ivo moi. Moi, no ei nyt mikään blogi, mut siis niinku semmonen, no Me tehdään haasteita, kun me ollaan yökylässä. joo. Okei. Oota, mitä tehdään arpomiskortteja. Jos te haluatte, Emme tehdä live-streamejä. Oota. Jos te haluatte niinku, me tehdään esim. Joululive tai jouluspecial, niin me tarvitaan 50 tilaajaa, koska live-streamiin tarvii 50 tilaajaa. Ja tää ei oo mikään juttu, että me yritetään haalia vaan tilaajaa, vaan tää oikeesti on totta. Ihan oikeesti. Joo, mutta niin, jos te haluatte liveen silloin, niin pistäkää kanava tilaukseen ja yrittäkää, jakakaa kavereille, frendeille, kaikille. Me on nähty. Ja lähettäkää mummolle ja äidille. Mä oon nähnyt. Meidän video on ollut joku yli 100 katsokertaa, mutta meillä on vaan 26 tilaajaa. Niin yli puolet meistä, jotka on katsonut meidän videoita, te ette oo tilannut sitä. Painakaa sitä tilausnappia. Mutta hei, Se tilausnappi voi olla tossa vaikka. No niin, siellä alhaalla. No niin se on. Mun mielestä nyt, me lähdetään tekemään niitä alpomiskortteja, nähdään ihan just. Ivo hakemassa hattua, eli siis missä me arvotaan niitä ihme papereita. Ja mä oon tekemässä näitä. Kivaa. Ja te ette nähdään, mutta nähdään ihan just meidän haasteissa ja ehkä mukavissakin hommissa. Ja siis tiedoksi kello tyyli 8:30 tässä. Ja tää on tehty 22. päivä joulukuuta. Me tulee varmaan 24. päivä joku jouluvideo, mutta nää on siis ihan just. Moi. Nyt molemmat on täällä. Ei, tää ei saa kaatua. Me pidikin kaatua. Pitää ostaa uusia pidikkeitä. Noniin. Noniin. Ei voi oota. Eva Anni, eli siis tässä Se on joka nyt häviää, niin ei käy se, mitään. Se kupi häviää, joutuu aloittaa. eli me ollaan KPS ja se joka häviää, niin ottaa kortin ja tuot tulee Hyviä tai huono. No niin. niin. KPS. Eli sä otat kortin. Ei oota, sekoita. Ota mä sekoitan. Noniin. Mua jännittää. Miten osaat taitella? Mä oon taitellut sillä, että sit siitä ei jää nää valmiiksi. Niin. Kerro, mistä pelkäät. Mitä? Mitä minä pelkään? Hei, kato nyt silleen, että kaikki katsojat näkee sun. Mä pelkään sosiaalisia tilanteita. Hak. Mut mun ei tarvii vastata. Molemmat sanoo. No niin, Ilo. Sieltä tulee hyvä. Jos on se, Ei vaan uudestaan KPS. No ei. jos on se hyvä, niin voi vitsi. Kerro nolojuttu. Näitä. Kerro nolojuttu. Ehkä voi olla kirjoitusvirhe tai ei Koska me tehtiin nää niin nopeet. Niin ei oo mun kirjoittama ainakaan. No koska me piti tehdä nää niin nopee. Joo, mut no niin. Eli kerro nolojuttu. No. Oota hetken. Mietin koska yksi. Nyt mä muistan kerran kun mä olin joskus, mä en muista, mä olin jossain, mä olin ykkösellä, hei mitä sä teet? Mä olin ykkösellä, sitten ihan täys hiljaisuus ja tehtiin tehtäviä. Mä yritin pidättää, että oli melkein pieru. Sitten me pidätin, mut sitten yhtäkkiä se tuli ja sitten se tuli niin kovaa. Tuntuu oikeastaan. Joku kulkkanauha. No ei. No kyllä jotain, no joo. Okei, mun vuoro.
Hyvä, hyvä. Hyvää joulua tänään. Tää videohan on siis joulukuun 22 tehty, tai kuvataan. Mutta tää video on ehkä... tee 10 punneudusta. Nyt tulee se... Ottakaa hetki. Ottakaa ihan pikkuset. Ottakaa ihan pikkuset. Jos mun luokkausta katot tätä. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No niin, hyvin hitaita punneja. Ootko mä tänään tehnyt? Etkä On oikeesti. Ette. Koska Fries tykkäsi. Semmonen. Kaval. Mitä sä nyt taas teit? mitä mä tein? Mä otan kameraan siihen. No et sä nyt. Tuli sun vuoro. Sä säädät liikaa. Ei tarvii olla. Ai niin. Pitää heittää. Pakko heittää. Mä yritän tähtää ton kameraan. Se näyttää siistiltä. Kello 1. Joo. Ja kello on nyt jos Ei jotain... tarvii. Ei kerrota. Joo, ette tiedä milloin. Mä saan päättää ilman sitä tubettajaa! Tää on niin järjestävää, sit vaan on joku esitä jotain ihmeen tyyppiä. On silleen hello. Jos se on vähän noloa, jos tekee Ei sitä snipuksia, joka pelaa Brawl Starsia. Mä oon joskus kattonut Snipuksin videoita. No niin, esitäpä. Älä pitele näitä Haluatko, että mä tuon sulle joku squishmelonin tai jonkun näihin käsiin, kun sä koko ajan läpertelet? Mä tuon sulle vaikka Ei voi nyt sä esität sitä snipuksia. Okei, no. Hei kaikki, tänään pelataan Brawl Starsia ja toivottavasti tänään tulee joku hyvä tyyppi. Sun pitää saada niitä koletteja. Eiku... hell no. Joo, Tätä on tässä. Joo, okei. Mutta video ei oo. Joo, mutta nyt se hyvä tulee. Tulee. Mitä siellä lukee? Lempiruokaa. Pizza. Nyt tulee pum pum. Oi, kattokaa. Mä oon niin hyvä pelaaja. Mä sain Sä oot käynyt yhdessä treeneissä ja sä sait ton joululahjaksi. Niin, koska mä olin niin hyvä. Ei vaan kun kaikki sai. No niin, ilo. Niin, koska mä olin niin hyvä, että kaikki muutkin sait. Mä tiedän, miten mä oon taitellut. Mä taittelin nää silleen. Mä hämäsin sua, että mä otin sen ekan nalaa. Sit mä otin sen YouTubetta. Kato, nyt on hyvä. Esitä vauvaa. No niin, joo, esitä vauvaa nytten. Eikö sä esitä kaikki? Ehkä mä heitän tän sit, kun mä oon ollut vauva. Äiti. No? Joo. Voidaanko me mennä ottaa Primea? Kaikki mun kaveri sanoo, että se on hyvää. No, sä voisit saada sitä ice poppia tosta. Ei ice poppia, mä haluan sitä keitoseitiä. Joo, tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta. Ja kertokaa. Hei, meillä on 5%. No niin. Ottakaa, me tullaan ihan just takaisin. No niin, me vaihdettiin paikkaa, koska... Koopus. Niin. Meni sekoita. Noin. Avaa vaan. Enää yksi molemmille. Mulle Se yksi. kaikki. Oota. Ei, hei, sä et tee sitä hommaa. Ei! Sä et voita mitään sellaista vaihtoa.